Ukkosnaps on suomalaista käsityötä 100%. Nimi tulee Suomen mytologiasta, ukko ylijumalasta. Ukon tarina liittyy luontoon, mistä mä itse ammennan voiman. Tyyli on yksinkertainen, konstailematon. Tästä ei pysty näkemään aikaa. Onko tämä tehty 1995 vuonna, 2005 vai 2015? Mun mielestä meissä jokaisessa on joku pieni ukko sisällä ja se kuvainnollistaa tällaista suomalaista, voiko sanoa, kahjoutta. Mulle sanoi mun yhteistyökumppani Jurvasta, mikä on tää puuseppä, että eihän tätä kukaan tarvitse, mutta on se perkulen kiva omistaa. Siinä on suomalaista kansallisidentiteettiä. Sen takia ihmiset innostuu siitä.